jälleen meidän muistiyhdistyksen musiikkiporukan kanssa laulakanssain Tuokioon. Niin kuin ehkä tuosta ensimmäisestä Paiminen syyslaulusta arvaattekin ja ehkä myöskin pikkusen tästä mun mekosta, niin meillä on teemana tänään syyslaulut. Monet syksylaulut kertoo myöskin illasta, koska ilta on päivän pää ja syksy on kesän jälkeen semmoista aikaa, että luonto alkaa hiljenemään ja laskeutumaan kohti talvea. Seuraavaksi me lauletaan syksylaulu, mikä sinänsä on hassu, kun kaikkien laulujen nimi on melkein syksylaulu tai syyslaulu tai jotakin muuta, mutta tämä on se syksylaulu, joka alkaa, että illan taivas tummenee. Seuraavaksi lauletaan Syksyn tullessa niminen laulu, jonka sanat ja sävel on Mikael Nypärin tekemät. Seuraavaksi me lauletaan laulu Oravasta, ja tämä kulkee myös nimellä Timon laulu. Tämä on Aleksis Kiven kirjoittama runo teokseen Seitsemän veljestä, ja se Timon laulu tulee siitä nimestä, että se Timo sen runon siinä kirjassa lausuu. Se, miksi Oravasta me nyt tähän otetaan, niin oravathan on syksyllä tosi niin kuin vilkkaita touhuamaan. Ne kätkee käpyjä kukkapenkkeihin ja kukkaruukkuihin, ainakin meidän pihalla. Onko teidän pihalla tehty tämmöisiä syyshommia? No vähemmissä määrin. Ne on sitten tuolla meillä kaikki. Niin on. Joo, mutta lauletaan nyt tämä laulu Oravasta, Timon laulu. Sinne mä ei hallin hammas, eikä metsämiehen
Jatketaan vielä toisella Aleksis Kiven kirjoittamalla runolla, semmoisella kuin Metsämiehen laulu. Tuossa laulaessa mieleen, että kyllähän tämä itse asiassa Aleksis Kivi liittyy tähän syksyyn, koska Aleksis Kiven päivää vietetään 10. päivä lokakuuta. Totta. Otetaanpa sitten yksi valssi tähän väliin, semmoinen valssi kuin Metsäpirtti. Laulamaan, niin yksi alkaa syömään. Söimään, mutta tää on ihan tosi kikkelä. Se oli itse tuohon, niin mä ajattelin, että mä voin äkkiä syömään. Okei, ei no kannata. Happamia sanoo kettu. Ei kannata. Pihleänmarjasta ehkä. Nyt lähtee. Okei, lähtee. Tän laulun pienen kuulla sain. Yeah.
sekaisin, kun mun sanoissa sanotaan, että vielä usein nytkin kaudina se soipi sielussain ja te lauloitte, että korvissain. Ja meillä lukee, että korvissain. No niin. Kummatkin käy. Oikein hyvin. Syysillan tuuli on yksi semmoinen toivevalssi meillä laulakanssa ja musiikkiryhmässä täällä muistiyhdistyksellä. Ja tämä ei meille tälle porukalle ihan valtavan tuttu valssi ole, mutta me ajateltiin kuitenkin kokeilla sitä nyt tässä. Pahoittelemme jo etukäteen mahdollisia pieniä virheitä, mitä ehkä tulee, mutta laulakaa te siellä sitten matkassa. Jos kappale on teille tuttu, niin laulakaa niiden meidän virheiden päälle. Syysillan tuuli on näytelmästä Hevoshuijari ja yksi tunnettu esittäjä tälle kappaleelle on Henri Thiel. Ehkä me pikkusen saatettiin Henri Thielistä nyt jäähän, mutta tosi nätti kappale on kyllä tämä. Hei Hermanni ja Miina, otettaisiko seuraavaksi se teidän laulu? Otetaan, no, mutta ilman muuta. Sehän passaisi tähän. Ja mullakin huulet punertaa, kun marjat pihlaja. No, olisiko mun sitten pitänyt antaa tämän sulle? Oi, kiitos.
viikset tippu. Ei se. Näin sitä on päästy viimeiseen lauluun ja me valittiin viimeiseksi lauluksi sellainen alkuperäisesti ruotsinkielinen laulu Höstviissa, mutta me lauletaan se suomeksi nyt tässä ja suomeksi sen laulun nimi on Syyslaulu. Sitten sanomaan tänne heipät, kun on enimmäkseen tänne ollut tuolla kameran takana. Mukavaa syksyä! Moi moi! Moikka! Moi!